Tilanteen huonontuessa uutiset kävivät yhä tunteikkaammiksi. Niillä yritettiin kohottaa mielialoja, ja se onnistui. Soloista pikkutyttöä seurasivat viehättävät tanssitytöt maalle vaurautta tuoneissa öljytorneissa. Populaarikulttuurilla oli tärkeä osa Yhdysvaltojen nostamisessa lamasta. Elokuvat olivat vuosikymmenen suosituin viihdemuoto. Monet amerikkalaiset kävivät elokuvissa joka viikko kokonaiskävijämäärän ollessa 100 miljoonaa. Lamavuosien aikana tuotettujen filmien katsojat näkivät jotain aivan muuta kuin kärsimystä. Uutiset muistuttivat myös siitä, että kurjalta tuntuvasta tulevaisuudesta huolimatta amerikkalaisten saavutukset olivat maailman huippua. Kansakunnan nerous jatkui lamasta huolimatta. Empire State Buildingista tuli maailman korkein rakennus ja suuria valtamerialuksia rakennettiin. 75 miles from the Statue of Liberty. Kieltolaki esti champagnen käyttämisen laivan kasteseremoniassa. Siksi pulloon sekoitettiin 7 meren vettä. To the right here we have the first lady of the land, all ready to splash the bottle containing the waters of the 7 seas and the 2 canals against the prow of the President Hoover. The bottle are still hanging there in midair on the silk cord. The red, white and blue colors of the American flag. Laivan nimeäminen presidentti Hooverin mukaan oli aika ivallinen temppu. Samaan aikaan kun laiva laskettiin vesille, istuva presidentti menetti suosiotaan kovaa vauhtia, samoin kuin taloustieteilijöiden arvostus. Humoristi Benchley ivasi heidän mutkikasta kieltään. The depression is over. Better business conditions are just around the corner. And when I say just around the corner, I mean just around the corner. If you will look at this chart which I have here, you will see more what I mean. Our trade balance was 3.9.6.4, which naturally led to speculation in shorts. Under such circumstances, it is little wonder that people did not know whether they were coming or going. Very often they were doing both. Todelliset tilastot kertovat omaa tarinaansa. Vaurauden huipulta laman pohjamutiin ovensa sulki 9000 pankkia ja 100 000 yritystä meni nurin. Kansantuote puolittui vuodesta 1929 vuoteen 1932. Työttömyys kasvoi 3,2–25%. Työläisistä 1/4 menetti työpaikkansa. Kaupungissa puhkesi väkivaltaisuuksia. Työttömät kävivät viranomaisten kimppuun riittämättömistä avustuksista ärsyntyneinä. Vuokramellakoita ja nälkämarsseja pidettiin. Puhutuimman mielenosoituksen järjestivät sotaveteraanit. Kesällä 1932 15 000 työttömäksi jäänyttä ensimmäisen maailmansodan veteraania liftasi Washingtoniin vaatimaan heti hyvityksiä, jotka oli alun perin luvattu maksuun 1945. 1917 olimme sankareita, nyt meitä pidetään pummeina, sanoi eräs veteraani katkerana. Marssioiden palattua leirilleen Hoover kutsui kenraali Douglas MacArthurin ja majori Dwight D. Eisenhowerin tyhjentämään alueen. Seuranneessa kamppailussa haavoittui yli 100 mielenosoittajaa. Uutisfilmi näytti järkyttävän tapahtuman, jossa Yhdysvaltain armeija ampui oman maan kansalaisia kohti. Veteraanit palasivat myöhemmin ja tekivät rynnäkön Capitolin portaille huutaen, näytetään, että olemme amerikkalaisia. Hooverin suosio laski laskemistaan. Vuoden 1932 lopulla hän menetti äänestäjien luottamuksen lopullisesti. Roosevelt valittiin presidentiksi. Republikaanien 13 vuoden hallintokausi päättyi. Roosevelt vannoi virkavalansa 4. maaliskuuta 1933.
Uusi presidentti vakuutti kansalle, että lama voitiin nujertaa ja päätti puheensa ikimuistettavaan huudahdukseen. Let me assert my firm belief that the only thing we have to fear is fear itself. There must be a strict supervision of all banking and credit and investments. There must be an end to speculation with other people's money. Uuden presidentin ensi tavoite oli saada hulvaton pankkitoiminta valvontaan. Hän suljetutti maan kaikki pankit 4 päiväksi ja tutkitutti niiden tilit. Ovensa saivat avata uudelleen vain ne, joiden asiat olivat kunnossa. Let me make it clear that the banks will take care of all needs. 12. maaliskuuta Roosevelt piti radiossa kansalle suunnatun puheen. Hän vakuutti, että pankkeihin saattoi taas luottaa. Säästöjä ei enää tarvinnut nostaa tileiltä. Kun pankit seuraavalla viikolla avautuivat, tehdyt talletukset ylittivät aiemmat nostot. Pankkikriisi oli voitettu. Seuraavaksi lakkautettiin kieltolaki kaikkialta Yhdysvalloista. Jalo-hanke oli epäonnistunut. Se oli lisännyt rikollisuutta ja yli puolet kansasta oli rikkonut lakia säännöllisesti. Rooseveltin pitkän ajan strategian ydin oli kansallinen elvytysohjelma. Sen tarkoitus oli helpottaa laman vaikutuksia, parantaa kansan hyvinvointia ja luoda uusia työpaikkoja. Valkoinen talo pestasi asialle koomikko Jimmy Duranten. You've got a president now. He gave the land a new deal. You hold the cards, now you deal. You put shoulders to the plow. He gave us what we asked for, now pay him back somehow. Step out in front, get back of the president, and give a man a job. If the old name of Roosevelt makes the whole heart throb, you take this message straight from the president and give a man a job. Now listen to me, everybody. Step out in front, get back of him, get back of the president, and give a man a job. You know he bore the brunt. You know that. I know it. So step out and give a man a job. You know who's in back of this in the NRA? No? Well, I'll tell you. And when I do, it'll give you heart a throb. You take this message straight from the president and give a man a job. I have told you the story of our steady but sure work in building our common recovery. In my promises to you, I made 2 things plain. First, that I pledged no miracles. And second, that I would do my best. I thank you for your faith. Our troubles will not be over tomorrow, but we are on our way, and we are headed in the right direction. Laman aiheuttamien ongelmien ratkaiseminen vei aikansa, mutta jo Rooseveltin persoonallisuus valoi toivoa ja uskoa lannistuneisiin amerikkalaisiin. Suurta romahdusta seuranneista myrskyistä selviytyneet muistivat loppuelämänsä kriisiä edeltäneet vuodet. Sateenkaaren väreissä hehkuneen, huvittelun haluisen, vastuuttoman, mutta ihastuttavan, kuohuvan 20-luvun.